No niin, se olisi sitten iltaa ja tai melkein kohta yötäkin, kun kello on kohta sen verran, että se olisi kohta yö. Ja tässä on vähän vettä juonut. Otan tämän veden tästä pois, mä laitan kahvikupin. Noin. Ja nyt voisi laittaa aamukahvit sitten tulille tästä. Täältä voisi noin aamukahvit laittaa tulille ja ai, täällä on pienet kahvitkin, täytyy ne heittää ensiksi noin. Noin kahvit kaataa, täytyy laittaa valoja tänne, niin näkee täällä vähän paremmin. Noin, jäi tänne vähän kahviakin. Jäi vähän kahvia tänne vielä, mä en nyt enää kahvia juo, mutta... Siellä on tossa vähän vettä ja... tämmöstä ja... Aha! Taas tää pörähti tää kamera, vaikka mä laitoin lataukseen, niin ton akkuna, tai... En tiedä mitä tässä on akkua, mutta mä latasin akun täyteen. Niin, oli kyllä niin hyvä taas noin pelannut ja... Mä ehkä tossa vähän liikaa innostuin pelaamaan tuossa lopussa, ennen kuin mä lopetin pelaamisen tässä lopussa tietyssä kohdassa. Ja tuli kaksi semmoista isoa örkkiä, jotka oksenteli niin uskomattomasti siinä. Ja sit mä ei päästänyt kiipeämään ylös. Ja ne koko ajan ärsytti ja ärsytti meikän se hermoja ja mun hermot oli koetuksella. Ja... Onneksi mulla oli konekivääriase. Ilman sitä konekivääriä mä en olisi sitä päässyt. Onneksi oli pate ja siihen konekivääriin on täysin kattoa, että tajusin ennen kuin mä lähdin eteneen siinä yhdestä kohdasta, että mä täysin kattoon laatikkoon, että mulla olikin konekivääri, niin mä sillä ne sitten taltutin ne kaksi örkkiä ja nyt mä pääsin eteenpäin sinne ylös. Mutta loppu konekivääri, mutta mä sain lisäkonekivääriin pate ja onneksi. Ja nyt mä sitten 1, 2, 3, 4. Noin. 4 kuppia kahvia. Täällä laitetaan kahvit valmiiksi aamusta varten, niin sitten on aamulla kahvit tuossa tulilla. Ja nyt juodaan kahvilaa tuon tummapahtoon. Juhlamakan tummapahtoon nyt kahvila sitten. Oli kyllä taas niin mahtavat pelailut ja kiitos teitä te kaikki, ketä olitte runsaasti pelistriimissä katselemassa. Oli melkein yli 500 katsojaakin ja 400-500 se pyöri se katsojamäärä. Se oli aika huikea määrä siellä katsojia. Niin ihan mahtava kiitos teille kaikille siellä pelistriimin seuraajille. Nyt päästiin taas eteenpäin. Hyvin päästiin eteenpäin ja oli kyllä mahtava taas pelata eteenpäin sitä Resident Evilia. On se kyllä mahtava peli, kun mä luulin ensiksi, että sit kun mä pääsen pois siitä talosta, missä oli se pälli ja se talon isäntä, niin mä ootin, että mä pääsen sieltä pois sieltä talosta, niin ei se siltikään vielä loppunut se peli. Se vaan jatkuu. Mä oon jatkunut ihan uskomattoman pitkälle. Ihan uskomaton peli. Näin. Mutta kyllä se siitä. Pitkään jonkun aikaa siinä meni, että me päästiin eteenpäin. On se kyllä huikea peli, että pysytään pelaamaan. Mutta mun pitäisi vaan noin tunteet vähän jättää vähemmälle, eikä huutaa, jos mä illalla pelaan, niin sillain... Tunteikkaasti ei pitäisi pelata, mutta mä nyt pelasin tuossa tunteikkaasti, että kun ne örkit tuli ja sitten kun ne ei antanut mun kiivetä sinne ylös, että mä olisin jättänyt ne örkit sinne alas ja kiipennyt sinne ylös, mutta mä ruin taistelemaan ja tappaa, niin sitten mä näin sitä yhtä örkkiä konekiväärillä. Mä sain taltutettua sen yhden niistä, sen toisen niistä pois ja sitten se pamahti se toinenkin sieltä ja sitten mä pääsin kiipeen sinne ylös, niin päästiin se kohta sitten eteenpäin. Ja näin. Nyt tämmöstä. Nyt mä oon aamukahvit laittanut itselle valmiiksi ja tästä mennään eteenpäin, että oikein mahtavaa. Ja oikein mahtavaa nimppareita tulevalle, ei kun oikein mahtavaa nimpparia tolle Kullervolle vaan. Kullervolle nimppareita, että se on Kullervon päivä huomenna. Nimipäivä olisi Kullervolla huomenna nimpparit. Oikein. Hyvää Kullervon nimpparia sitten vaan. Ja tossa lukee, mitä tossa lukee? Lempäälä. Oho.
No näissä kaikissa melkein, ei kaikissa luekka. Tossa lukee Sastamala, tuolla on Vesilahti ja näin. Ja sitten tulevana sunnuntaina on Mikkelin päivä. Missä se nyt on tuolla? Mikkelin päivä on sunnuntaina. Joo, mutta ei tässä nyt sen kummempaa, niin oikein mahtavaa yötä. Meikäläinenkin hipsii tästä hetken päästä nukkumaan, mutta pelailut oli ja sit mä täällä pesasin, ennen kuin mä lähdin pelailemaan, niin pesasin pyykkiä. Me lähdettiin pelailemaan oliko se vähän ennen 8:00. Ja kello on ihan ton verran, ihan noin 5-10 minuuttia sitä, ainakin 5 minuuttia sitä mä lopetin pelaamisen. Se oli vähän, ei kun se olikin 10:55, kun mä lopetin pelaamisen. Nyt on kohta vartti sitten mä oon lopettanut. Se oli 10:55, kun mä lopetin pelaamisen, juu. Niin oli kyllä huikeet pelailut ja vähän join vettä tuossa samalla. Lasin vettä, tota pullollisen vettä meni melkein tuossa naamariin kylmään ja hyvää vettä ja tämmöstä, niin kyllä se siitä. Mukavaa yötä kaikille ja nukkukaa hyvin. Meikäläinenkin nukkuu jonkun verran. Ja sitä mä just sanoin, että katsotaan tuleeko huomenna pelistriimiä. Päivämällä voi tulla ehkä. Tai sitten ei tuu. Ja huomenna on taas tiistai, niin tai tiistai tulee, niin sitten tulee taas dokumentti 9:00. Niin mä katson sen. Mutta muuten menee ihan jees. No niin. Joo, ei nyt harmita yhtään, että me se vanha käyttäjä, kun mulla meni se vanha käyttäjä, niin me pelattiin ihan alusta tota uutta, tai Resident Evil 7, nyt me ollaan niin huikeasti pitkällä, että me ollaan ihan uskomattoman pitkällä nyt. Niin ei muuta kuin oikein mahtavat yöt kaikille, nukkukaa hyvin, ja tommosta, niin meikälänkin yrittää nukkua sen, mitä nukuttaa, ja tämmöstä, mutta ei meikälässä muuta kuin oli vaan 5/5 pelailut taas ja tämmöstä, niin mä jatkan tässä vielä hetken ylhäällä ja sitten koisimaan, että näin meni meikäläisen maanantai näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä tähän.